Moi! Mä teen tällaiset mun 2 ostoksesta videon. Aiemmin mä olin tehnyt sen sepausvideon. No siitä ei aika moni tykännyt. Niin en ajatellut tehdä sellaisia turhia videoita. Mut se The Knife Song, niin siinä oli eilen olisiko tunnissa 5 katsojaa. Mutta nyt mä teen mun 2 ostoksesta. Siis tämän videon pointti oli tehdä video mun 2 ostoksesta. Yksi on tästä. Tää on tosi ihana kesään, koska tämän voi laittaa tällä. No, en mä kauheasti tykkää, mutta mä tykkään laittaa sillä ihan suoraan. Tässä kuuluu olla sellaisia tällaisia viivoja. Ihan normaaleja. Sitten täältä mun takaa tällainen. Ihan kiva perus. Sitten toinen muotoista maksu. T-paita 12,95 ja kangaspaita eli tää tällainen, missä on tällaiset ihanat narut, maksoi 16,95 €. Niin. Sitten yhteensä paljon mistä sun. No jotain 20. No jotain 30. Tässä on melkein rahalle. Ja kotossa ei lue sitä yhteensä. Pankkikortti. Tässä on pankkikortti tai sitten nää loppujutut. Mä laitan tän vielä päälle. Miltä tää näyttää. Näin. Niin. Sitten otan tän pois, kun mä en halua tätä vielä käyttää. Mä laitan tän vasta kouluun huomenna. No juu. Anyway. Ja mulla olisi muutakin asiaa tästä koulusta. Mutta tämän videon pointti kuitenkin oli nämä mun ostokset. No mä kerron ihan lyhyesti koulusta. Mä tykkään silleen koulusta, koska niinku, myöhemmin tietenkin tulee niinku sellainen juttu, että mitä mä olisin oppinut näitä ilman siitä opettajaa, tätä opettajaa, tota opettajaa. Niin ei kuitenkaan koskaan tiedä, että onko se hyvä opettaja vai ei niinku heti aluksi. Mutta sitten lopuksi, kun tietää, että niinku voi kommentoida ihan itselleen, mutta ei sille, että noin, sä olet ihana opettaja ja sä oikein opetit siinä tässä hyvin, mutta siinä sä opetit tosi huonosti. Mä olen todella pahoillani, ei pahalla, mutta ei hyvälläkään. Niin mä ainakaan en tekisi niin. Mä aina kommentoin ihan itselleni päässäni. Mut joo, niin. No, tulee myöhemmin kiitettyä opettajaa, koska ilman opettajaa ei olisi oppinut mitään. Mut joo. Mut kuitenkin toinen juttu on, että tästä mun pukeutumisesta mä tykkään tosi kirkkaista vaatteista, niin kuin tässäkin, tai silleen, että on niinku valkoinen ja sitten tosi hailu ja sitten tumma. Siis tosi vaalea, vähän vaalea, siis tummempi ja sitten tummin. Sellainen.
Mä oon tällainen vaatefriikki. Ja myös koru. Mut mulla on niinku vähemmän koruja kuin vaatteita. Mulla on ihan sikana vaatteita. Mut joo. Sitten mä ostin uuden päiväkirjan. Koska se toinen oli ihan täynnä. Tääkin on suorastaan täynnä. Sitten mä voitin tällaisen kaupasta. Linnanmäelle ilmaiseksi. No mä näytän vaan tän näin, koska mä en halua enempää näyttää. Sitten mulla on näitä 3 kappaletta. Täälläkin se lukee. 3 kappaletta. Mut joo. Niin. Ja sit mä vielä ostin tän. Mut joo. Moikka!